joissa bon. Kahtomaan mitenkään ne pelloo palloo siipen kiinni. Miesten superrasis karsintaa toinen osaottelu. Sili repesi Soulun lippo. Siipelle tänään 1-0 jaksot. 1-0 vai 1-1 Leskilässä paikalla. Lippon ykköspalkinto Toni Kohonen, pelinjohtaja Ilkka Hirvonen. Siipen pelinjohtaja Perttu Westerson sekä ykköspalkittu Ville Pietinen. Laittaa ottelun läpikäyntivierasjoukkueen parhaasta Toni Kohosesta. Tänään yksi lyöty juoksu, hienoa lukkaripeliä lautasen äärellä. Pienten marginaalien peli, paljon virheitä sattui kummallekin joukkueelle. Miten sinä, Toni Kohonen, näet ottelun puhuu? No, joo. Jos katsoo tilastoja 10 molemmilla, niin me veikkaa, että marginaalit ei ole näin pienet, vaan kyllä niitä, niin paljon niitä epäonnistuneita suorituksia tuli nyt niin kuin olla ja voi. Enpä ihan muista tarkkaan, milloin on kahdella juoksulla hävinnyt peliin, mutta sekin on nähtävästi mahdollista. Mutta ei ollut, tämä oli, näytti näin lautasenkin ääressä ja sisäpelissä, niin oli unista kyllä molemmilla. Että vähän samantapainen oli kyllä kuin edellinenkin peli. Tästähän legendaarisesti Evo Mittamuoto sanoi, että huomenna varmaan pystyy parempaakin esitystä esittämään. Näin huonoa kumpaakaan joukkuetta, niin lähinnä katsojille, niin toivoisin, että nekin. Kiitos Toni Kohonen. Sitten Siipen ykköspalkittu Ville Pietinen. No varmasti kaikki kentällä olijat ja katsojat näkivät, että ottelu oli hyvinkin virheiden sävyyttä, mutta mikä tärkeintä, niin siitä huolimatta voitto pystytään tämmöistä ottelusta ottamaan. Se on ihan sama, miten hyvin tai huonosti pelaa, kun voittoa haetaan. Miten Ville näin ottelun kulut? No kyllä se noin on, että ei tosiaan mitään sisäpelin juhlaa ollut. Että molemmat pelasivat kuitenkin ihan hyvää ulkopeliä, että me varsinkin kyllä parannettiin paljon koulusta. Tulettiin ottamaan pallot kohille kiinni ja heille oikeille miehille. Toimi sitten ulkopeli ihan hyvin. Sisäpelissä kyllä paljon parannettua huomisi. Kiitos Ville. Sitten onko kysymyksiä ykköspalkituille? Jos Kohoselta vaikka. Tosiaan paljon virheitä, sellaisia ihan hölmöjä virheitä, jos näin olisi ollut toivottavasti päälle ja muita, niin oliko meneekö tämä sitten heronpaineiden pinkkiin vai mihinkä? Koska se oli tosiaan heikointa sitä peliä kokonaisuuden tällä kaudella. No, näin niin kuin isossa mittakaavassa kun miettii, niin nämä meille on jo voittopelejä niin sanotusti tänne asti. Meidän tavoitteet on ollut jo, mitä on tavoitettu joukkueena ja runkosarjassa, ja nämä on hienoja pelejä. En usko, että tuohon, oikeastaan en usko, että kumpikaan joukkue jännittää nyt tällä hetkellä. Ehkä pitäisi pikkusen jännittää, niin jospa ne aistitkin herää sitten pikkusen enemmän siellä, että tulisi keskitettyä pikkusen enemmän noihin suorituksiin. En jännityksen piikkiin kyllä tätä laita, että huolimattomuuden piikkiin, ja pitäisi varmaan ruveta painetta itse keksimään kullekin, että edes paineissa, niin josko ne onnistumiset tulisi sitten sitä kautta. Onko Ville samaa mieltä? No joo. En kyllä muista mitä kysyä, mutta No, mä en nyt siitä, että minkä takia se oli näin aneeminen tosiaan tämä sisäpeli, ettei tämmöistä ole näin tällä kauan. No väittäisin, että kyllä me pelattiin runisarissakin vähän tunkaisempi pelejä, mutta en tiedä. Se vaan välillä ne ei lyönyt napsun, niin se on tuonne toista. Sä oot ottu toli huomaamaan, kuka viimas nelosen jalan. Miten viimas? Ei tullut mieleen siitä. Jos olisi tullut, niin olisin varmaan vaihtanut. Muita kysymyksiä? Ei ole, lähtekää pelätään loppuverryttely. Kiitos. Lipon pelinjohtaja Ilkka Hirvonen, tässä varmasti on kaikille kansalle tullut selväksi, että peli oli heikko tasoista ja teille ei toista kiinnitystä superpisis paikkaan tänään tullut. Onko näin, että heikkoja lyöntiratkaisuja, vääriä lyöntiratkaisuja tulee nimenomaan silloin, jos tunne puuttuu ja ei saa niin sanotusti jatkumoa, ei ole pelissä kiinni, miten näin? No joo, en tiennyt, että mistä se oikein johtuu, että omasta mielestä valmistauduttiin ihan hyvin peliin ja tehtiin suunnitelmat, miten peliin lähdetään. Että
totta kai sitten kun se on noin tuskasta, niin se tietysti saattaa ajatus sitten jo karata ja tuskastuttaa varmasti pelaajilla, niin kuin pelinjohtajallakin sitten jo loppuvaiheessa tuo, kun mikään ei onnistu, mutta nyt pitää pikkasen tuossa keskustella, että mistä tämä tällainen sisäpeli johtuu, että ulkopelihan on mahdollisuus voittaa, mutta ei meillä kyllä ollut tänään sisäpelissä minkäänlaista iskua, niin kuin sanoit, että se oli heikkoa, en varmasti ole meiltä näin heikkoa sisäpeliä tälle kaudelle nähnytkään, että tietenkin osa saa myös kostosta ja ulkopelillä, mutta vähän sellaista puolivillasta tekemistä, millä ei näissä peleissä edelleenkään saa mitään. Siis niin, nyt ei kliseisesti voi sanoa, että tästä on hyvä jatkaa, mutta kuitenkin varmasti oman pelin pystyy luottamaan, että sieltä ei kanjureita hatusta ja hirveänä hyppää ja verkoitaan seuraava peli. Ei sitten, meillä on asiat aika huonosti, jos hirveänä joutuu hyppäämään pelitamineisiin. Enkä tiedä löytyykö niin isoja pelitamineitakaan enää, mutta ei siis, ei tässä pitää vaan ne omat suoritukset kaivaa sieltä. Kyllä mä tiedän, että tuolla kopissa kaikki jätkät osaa pelata ja varsinkin sisäpeliä nyt sitten paremmin pelata, että ei tässä mitään taikatemppuja tarvitse kehitellä, että keskustellaan vähän asioista ja parannetaan. Kiitos Ilkka Hirvonen. Sitten siitä pelinjohtaja Perttu Westerson. Nyt on niin paljon luotu tämä ottelu kulusta mekaan, niin käännetään se positiiviseksi, eli eikö siitä ulkopeli tänään ollut erittäin hyvällä tasolla ja paloja saatiin tehtyä hyvä määrä. Niin vaihtotilanteessa kuin takatilanteessakin, niin voi olla 10 tilannetta, yksi päästöjuoksu. Kohoselta hyvää lentiä kakkospussiin, voi olla 2 syötöstä, miten Perttu sinähän kuvailisi vaikka se ulkopeliä tähän. No joo, kyllähän se on, jos verrattuna Oulun peliin, niin tosiaan niin kuin Ville sanoi, että otettiin pallot kiinni ja heitettiin niitä oikealle pesille, että kyllähän niin kuin ulkopeli tekeminen oli laadukasta, eikä annettu kaverille sitten mitään sinne ilmaiseksi, että joutuvat tekemään jokaisen tilanteen aina sitten tekemällä. Ja se tietysti sitten aina vähän vaikeuttaa sitä kaverin sisäänpelaamista siinä. Et se oli kyllä niinku ihan positiivista. Ja sitä samaa pitää tietysti sitten jatkaa huomennakin. Ja toki sitten pitää myös parantaa sisäänpelaamista kokonaisuudessa. Että vaikka tultiin kyllä mielestäni ihan hyvin peliin, että eka sisään 3 lyöntiä paluuta ajolähtö. No siitä jos olisi tehnyt pari tikkiä, niin se olisi tietysti aina lähtenyt, yksi saatiin tehtyä, mutta sitten se helposti, kun ei tule onnistumisia, niin sitten se menee sitten vähän pakottamiseksi tai semmoiseksi tuskaseksi se lyöminen, että kyllä siinä niin pystyttiin riittävästi tilanteita tekemään, varsinkin pelin alussa, mutta sitten koko ajan pikkusen hiipui se, niin ne pitää vaan potkia sieltä taas ne onnistumiset sitten huomiselle esiin. Kiitos Perttu. Pelin johdolle minkälaisia kysymyksiä löytyy? No, Hirvosen suuntaan, että vähän jatketaan tuosta, mitä Koreta tykkii, niin jos tosiaan ei ollut tunnetta eikä oikein painetta eikä mikä, niin onko siellä vähän provoitunut, että nousu kieltävä vai mikä on, kun ei minkäänlaista syttyä ole, että sentään voittikin vielä sen ekan pelin. Ei ole minkäänlaista nousu. Tavuusella haluakaan nousta. Ilman muuta. Ei näitä pelejä häviämään lähetä. Ja se on yksi keskusteluaihe tuossa, kun nyt lähdetään Ouluun päin, että vaikka sinällään rennosti saadaankin pelata, niin kyllä sieltä sitä tunnetta pitää kuitenkin löytyä. Että ei mitään noista asioista, mitä mainitsit, niin ei mennyt mitään kieltoja laitettu. Ja on se nyt väärin näitä pelejä lähteä pelaamaankin, jos näin olisi. Että voittamaan lähdetään joka ikistä peliä, kun tuonne kentälle mennään. Muita kysymyksiä? Ei ole päättää lehdessä tähän vaikka. Kiitos. Ensiteks huttut keetetään, sit palloja palloilla heitetään, ja ennen kotpessaan.